いや、不思議なんですけど。うん、私、その先の、アルミタ先の、もっとあれ、豊洲の、しののめって。ああ、こんな。しののめ。たまたまじゃあこっちに来てた。彼女が、私が見つけたんですよ、今日。そこにね、安い八百屋さんが。ああ、どうも。まあ、いいや。あとでいいから、先行って評価を教えてください。教えて。フラット来てフラット入っちゃったよ。Lähtöraamen on uuden ravintola, joka perustettiin pari vuotta sitten. Silloisen kämppiksen Markus Goissin kanssa. Tuotiin raamen uudellikeitot isosti Helsinkiin. Ja se alkoi semmosena 3 kuukauden puuhasteluna. Kokeillaan pop-up ravintolaa, jolle olikin sit tosi iso kysyntä. Se niin kuin lähti vähän käsistä jopa. Puolet asiasta vielä tekemättä. Perinteisen kaavan mukaan. Näytös vähän. Mitä se nyt lähtee? Maustamaton tofu. Joo. 18 pakettia. Otetaan tätä siihen vegeraameniin liemeen pohjaksi. Jauhettua kantarelliin. Ja sitten miksataan siihen jauhettua kuivattua suppilovahvaraa. Tehdään siitä semmonen base. Siin vaan pussiin vaan. Onks sieltä muuten niistä keittiöistä tullut mitään viestiä? Joo, toinen oli ilmeisesti varattu. Ai just se 5. päivä. Joo. Mut sen oikeastaan, sen tarvii 8 vuorokaudeksi, ehkä 3. Richie Hawtin haastattelu. Saisikin 3. Joo, hoituu. Serviettei mukaan. Joo, noin pitää ottaa kans messiin. Tuo ajatus ei oikein kuule. Vähän jänskättää. Kyllä. Onneksi mennään Tokion viimeiseksi. Se on kuulemma aika. Hektinen. Yksi iso pointti tuossa kaikessa niin kun tekemisessä tuon Fat Ramenin avaamisen jälkeen ja siinä vaiheessa, kun liiketoiminta lähti pyöriin ja tajuttiin, että tämä ravintola on kyllä tullut jäädäkseen ja niin kun yksi semmoinen iso benchmarkki siellä tulevaisuudessa oli koko ajan se, että pakko päästä käymään Japanissa ja ehdottomasti niin kiertää siellä eri kaupungeissa ja saada enemmän kosketuspintaa vielä itse tuotteeseen ramen keittoon. Mikä kirja tai jotain? Thank you.
Ai ei katsota sisään. Ei, tässä sit puhuta ääneen tota, mitä täällä on. Tuli just tullin läpi ilman mitään declaration. Ollaan ihan hiljaa.